Tutustu SmartFiroon ohjausjärjestelmään, joka on suunniteltu Nyfiro-kappaleen kääntölaitteille. SmartFiron avulla voit tallentaa ja toistaa työkiertoja vaivattomasti. Ei enää arvailua, vain tarkkaa, tehokasta ja johdonmukaista kappaleiden asettelua. Ohjelmointi on yksinkertaista ja joustavaa. Luo uusi työkierto ja lisää työasennot selkeän ja käyttäjäystävällisen käyttöliittymän kautta. Siirrä kappale manuaalisesti ja tallenna asento. Jokainen tallennettu asento voi sisältää kuvia ja työohjeita. Voit muuttaa asentojen järjestystä tai lisätä uusia asentoja mihin tahansa kohtaan työkiertoa tuotannon tarpeiden mukaan. Käyttö on helppoa operaattorille. Valitse haluttu työkierto. Valitse tarvittava asento. Vaihda seuraavaan asentoon helposti kosketusnäytöllä tai langattomalla painikkeella. Ja pääse käsiksi työohjeisiin ja kuviin liitteiden kautta. Turvallisuus on olennaista. Liikkeet toimivat vain turvapoljinta painaessa. Edut tuotannollesi. SmartFiro lisää tuottavuutta ja laatua ohjaamalla käyttäjän toimimaan halutun työkierron mukaisesti ja näyttämällä ohjeet juuri silloin, kun niitä tarvitaan. Ohjelmien kopiointi on helppoa muille laitteille, erinomainen sarjatuotantoon ja tasaisen laadun saavuttamiseksi. SmartFiro on jälkiasennettavissa vuoden 2014 jälkeen valmistettuihin Nyfiro HHT, HHTLO ja LTT-vakiolaitteisiin. SmartFiro on joustava rakenteeltaan, luo niin monta työkiertoa, työasentoa ja lisävarustetta kuin tuotanto vaatii. Oletko valmis tehostamaan tuotantoasi? Ota meihin yhteyttä jo tänään ja käy verkkosivullamme saadaksesi lisätietoja SmartFirosta.